Minä olen Veera Jasmin Tuovinen. Mä tykkään käydä täällä salilla, koska saa urheilla, tehdä kaikkea kivaa ja me joskus täällä pelataan pelejä, sitten me pommitaan iTrackilla ja tehdään jotain nostojakin. Haaveena on esiintyä joskus yksin ja keksiä oma ohjelma. Olen Elmo Innonen ja harrastan täällä parkouria. Mä oon 1-vuotiaasta asti kiipeillyt melkein joka paikassa. Parkourissa on kiva se, että heillä saa niinku hyppiä eri paikoissa ja saa mennä silleen niihin kiipeilyseiniin.